Olen Anne Piirainen ja työskentelen Talveassa ja vastaan talouspäällikköpalveluista. Olen koulutukseltani kauppatieteiden maisteri ja minulla on noin 20 vuoden työura takana ja olen työskennellyt taloushallinnon tehtävissä ja yritysten kehittämisen tehtävissä. Ulkoistettu talouspäällikkö tarkoittaa yritykselle nimettyä taloushallinnon ammattilaista, joka työskentelee siellä yrityksessä sovitun ajan ja hoitaa sovitut tehtävät. Tämä palvelu soveltuu hyvin esimerkiksi silloin, jos on tarve väliaikaiselle talousjohtopalvelulle, esimerkiksi oman henkilöstön poissaolon vuoksi. Tai sitten toisaalta yrityksessä on tilanne, että ei tarvita kokoaikaista talouspäällikköä, mutta yritys voisi jo hyötyä paljon siitä, että niitä talousraportteja käydään säännöllisin väliajoin läpi, jolloin tällainen osa-aikainen talouspäällikkö voisi olla hyvä ratkaisu. Tämä palvelu on sovittavissa aina ja sen laajuus tapauskohtaisesti. Ja tälläkin hetkellä meillä on asiakkaita, jotka käyttää palvelua esimerkiksi 5 tuntia kuukaudessa tai sitten 130 tuntia kuukaudessa, eli vaihteluväli on laaja. Tämän palvelun saa nopeasti käyttöön ja palvelun toteuttaa kokenut taloushallinnon asiantuntija, jolloin hänellä on hyvä kyky saada tilanne haltuun nopeasti ja päästä nopeasti niihin varsinaisiin tehtäviin kiinni. Ja tämmöinen talouspäällikköpalvelu tietenkin varmentaa osaltaan sitä taloudellisen tietojen oikeellisuutta ja ajantasaisuutta ja on turva päätöksenteon tueksi tietenkin yrityksen johdolle ja sitten sidosryhmillekin. Palvelussa nimetään yritykselle tietty henkilö, mutta tässä meidän mallissa niin toki taustalla on koko Talvean henkilöstön osaaminen ja asiantuntemus. Tämä meidän palvelu on saanut kiitosta tällaisesta käytännönläheisestä lähestymistavasta ja sitten siitä, että raportoimme asiat selkeästi ja ymmärrettävästi. Suosittelen kyllä, että voisimme ottaa tällaisen tutustumispuhelun ja kartoittaa siinä sitten yrityksen tilanne ja tarpeet ja kuinka tämä meidän talouspäällikköpalvelu voisi olla sitten siinä avuksi. Ja tietenkin se yhteinen tavoite on, että se arki rullaa ja raportointi toimii siellä yrityksessä.